Suomen kansanedustajapaikat ja puoluetuki jaetaan väärin. 15 kansanedustajapaikkaa ja yli 10 miljoonaa euroa on annettu väärille puolueille tällä vaalikaudella, ja tämä toistuu jokaisissa eduskuntavaaleissa, koska vaalijärjestelmä ja puoluetuki on säädetty tahallaan manipuloimaan tuloksia. Minä kerron nyt, miten nämä virheet voidaan korjata, että saadaan kaikille puolueille tasapuoliset mahdollisuudet. Ensin taustatietoa. Valtio-oppineet ja oikeustieteilijät ovat vaatineet kymmeniä vuosia, että vaalijärjestelmä uudistetaan, koska puolueiden saamat kansanedustajapaikat eivät vastaa niiden saamia äänimääriä. Tarkemmin sanottuna muutama suuri puolue saa aina muille kuuluvia edustajapaikkoja. Näennäisiä uudistusyrityksiä on järjestetty moneen kertaan, mutta eri hallitusten käsittelyssä kaikki ehdotukset päätyvät aina joko mitättömiin muutoksiin tai suoraan roskakoriin. Viimeksi näin kävi tänä keväänä, ja näin käy aina vaan uudestaan ja uudestaan, koska valtapuolueiden johtajat eivät aio kokeilla, miten heille kävisi tasapuolisissa vaaleissa. Päinvastoin 60-luvulla he parantelivat omaa tilannettaan entisestään säätämällä puoluetuenkin jaettavaksi tällä samalla kaavalla. Eduskuntavaalien ensimmäinen ongelma on vaalipiirijako. Vaalipiirejä käytetään muissakin maissa, mutta Suomen järjestelmä on Pohjoismaiden epäreiluin. Meillä eduskuntavaaleissa koko maa on jaettu 13 osaan, joissa kaikissa järjestetään omat erilliset vaalinsa. Vaalipiirin perusongelma on se, että äänestäjä ei saa valita itselleen sopivanta edustajaa, vaan joutuu äänestämään jotain hänen piiriinsä asetettua ehdokasta. Virallinen syy tähän on kaikkien alueiden edustuksen varmistaminen, mutta käytännössä tällä vain rajoitetaan kansalaisten valinnanvapautta, koska se hyödyttää suuria puolueita. Ilman vaalipiirejäkin olisi mahdollista äänestää maakunnan etuja ajavaa ehdokasta, mutta äänestäjä saisi itse päättää, millä perusteella äänestää. Ja toisaalta tällä hetkellä puolueet saavat asettaa kenet tahansa mihin tahansa piiriin, joten ehdokkailla ei tarvitse olla minkäänlaista kytköstä vaalipiiriinsä. Vaalipiirien todellinen syy onkin se, että lopputulos vääristyy suurten puolueiden eduksi nimenomaan Suomen suljetussa järjestelmässä. Kaikissa muissa Pohjoismaissa on tasausjärjestelmä, joka toimii niin, että kun vaalipiirien omat edustajapaikat on jaettu, niin koko maan kaikkien vaalipiirien ylijäämääänet lasketaan yhteen, ja niiden mukaan jaetaan tietty osa edustajapaikoista niin sanottuina tasauspaikkoina valtakunnallisen äänikynnyksen ylittäville puolueille, jotta kaikki parlamenttipuolueet saisivat äänimääränsä vastaavan määrän kansanedustajia. Mutta Suomessa näin ei tehdä. Meillä vaalipiirit on suljettu niin, että niillä ei ole mitään vaikutusta toisiinsa. Ja kun vaalipiirit ovat pieniä, niiden edustajapaikkamäärätkin ovat pieniä, joten paikkoja riittää vain suurimmille puolueille, eli äänikynnys nousee korkealle. Viime eduskuntavaaleissa yhteensä yli 250 000 eri puolueille annettua ääntä jäi käyttämättä, kun vaalipiireissä ilman edustajapaikkaa jääneiden puolueiden äänet heitettiin hukkaan. Eli keskikokoisen eduskuntapuolueen äänimäärä. Ja tämä kuvio toistuu jokaisessa eduskuntavaaleissa. Moni äänestää pienempiä puolueita vaalipiireissä, mutta lopulta suuri osa äänistä jää turhiksi, kun niitä ei käytetä piirien ulkopuolella. Tämä tieto houkuttelee osan äänestäjistä taktikoimaan, eli äänestämään suurista puolueista vähiten huonoa, ettei ääni mene kokonaan hukkaan. Ja näin pienempien puolueiden kannattajia on totutettu äänestämään suuria puolueita. Valtapuolueiden kieroilun kruunaa lopulta vielä D'Hondtin laskentamenetelmä. Se on keinotekoinen numerokikkailu, jonka koko idea on vääristää paikkajako suurten puolueiden eduksi. Normaali suhdelaskutapa on olemassa, ja sillä lasketaan nykyäänkin edustajapaikat vaalipiirien kesken. Puolueiden kesken edustajapaikkoja ei jaeta näin, koska suuret puolueet eivät saisi sillä tavalla niin paljon muille kuuluvia paikkoja. Kaiken kaikkiaan tämä kierrojärjestelmä toimii niin, että muutamalle suurimmalle puolueelle päätyy aina suuri osa muille kuuluvista kansanedustajapaikoista. Mitä pienempää puoluetta kansalainen äänestää, sitä varmemmin ääni jätetään järjestelmässä huomiotta. Moni on tämän huomannut ja yli 1 miljoona äänioikeutettua suomalaista jättää äänestämättä jokaisissa eduskuntavaaleissa. Eduskuntaan päätyvä kansanedustajajoukko ei ole se, mitä kansa olisi halunnut. Ja tämä meno on jatkunut niin kauan, että meidän koko puoluejärjestelmä on muotoutunut sen pohjalta. Sitten tämä toinen kierroilu, eli puoluetuen jako. Puoluetuen perusajatus on auttaa puolueita saamaan asiansa äänestäjien tietoon. 60-luvulla säädettiin puoluelaki ja siihen sisältyi puoluetuki jakoperusteineen. Voisi luulla, että rahat olisi päätetty jakaa tasapuolisesti suhteuttamalla kunkin puolueen tukisumma eduskuntavaalien äänestystulokseen, mutta ei. Lain säätivät ne samat puolueet, jotka saivat itselleen toisten kansanedustajapaikkojakin, joten rahojen jako liitettiin samaan laskelmaan ja nyt valtapuolueet saavat samassa suhteessa muille kuuluvia rahojakin. Lakiesitykseen laadittiin silloin seuraava teksti perustelemaan tätä ajatusta. Avustuksen tasapuolisen jakamisen turvaamiseksi hallitus on pitänyt asianmukaisena, että jakoperuste täsmällisesti määritellään laissa. Sellaiseksi perusteeksi on lakiehdotuksessa otettu puolueiden viimeksi toimitetuissa kansanedustajien vaaleissa saamien edustajapaikkojen lukumäärä. Tämän jakoperusteen voidaan katsoa selvimmin kuvastavan puolueiden keskinäisiä voimasuhteita ja niiden nauttimaa kannatusta.
Tarkoituksenmukaisena ei ole pidettävä sitä, että valtion varoin tuettaisiin sellaisia hyvin pieniä puolueita, joiden vaikutus valtiolliseen elämään jää puuttuvan kannatuksen vuoksi vähäiseksi, ja joiden osanotto vaaleihin saattaa merkitä suorastaan valitsijoiden harhauttamista. Ensinnäkin, kenen järjellä on harhauttamista antaa pienille puolueille niitä äänestävien veronmaksajien määrää vastaava osuus veroilla rahoitettavasta puolueavustuksesta? Onko pienen puolueen kannattajan tarkoituksenmukaisempaa kustantaa veroillaan suurten puolueiden toimintaa? Näin pöliää tekstiä voi suoltaa vain poliitikko, joka tietää voivansa tehdä mitä haluaa. Ehkä vielä räikeämpi väite on, että edustajapaikkamäärä kuvastaa parhaiten puolueen kannatusta. Eli kannatusta kuvastaa se moneen kertaan manipuloitu tulos, joka suosii selvästi muutamaa suurinta puoluetta, vaikka vaalien ääntenlaskennassa selviää tarkasti jokaisen puolueen todellinen kannattajamäärä. Jos juoksukilpailussa pienempien juoksijoiden kengännauhat sidotaan yhteen, niin maaliintuloajat eivät kuvasta kenenkään mielestä parhaiten kilpailijoiden nopeuseroja. Puoluelakia on muilta osin säädetty jälkikäteen moneen kertaan, mutta puoluetuen jakoperusteiden osalta vallassa olevilla puolueilla ei ole ollut koskaan mitään ongelmaa. Nyt puoluetuki siis maksetaan puolueelle kansanedustajapaikkamäärän mukaan. Joku voi ajatella, että rahathan pitääkin antaa eduskuntapuolueelle, kun niillä on kansanedustustyöt tehtävänä. Puoluetuki on kuitenkin tarkoitettu puolueen yleiseen toimintaan eikä liity mitenkään eduskuntatyöhön. Eduskuntaryhmillä on kokonaan oma rahoitus. Kansanedustajien palkkojen lisäksi eduskunta kustantaa avustajien palkat, toimisto- ja kokoustilat, asunnot, matkat, informaatiopalvelut, kaikki mitä eduskunnassa tarvitaan. Nyt valtapuolueet ottavat muuten vaan toisten miljoonat, kun kukaan ei voi sitä estää. Nimenomaan pienten puolueiden toimintaa pitäisi tukea, jotta kaikki poliittiset vaihtoehdot saataisiin äänestäjien tietoon. Jos ajatellaan, että jokaisella äänellä on rahallinen arvo, niin nykytyylillä jaettu puoluetuki saa aikaan älyttömiä heittoja. Pelkästään eduskunnan suurimman ja pienimmän puolueen välinen ero on yli 5-kertainen, kun suhteutetaan äänimäärät puoluetukiin. Toisin sanoen, suurimman puolueen kannattajan ääni on yli 5 kertaa arvokkaampi kuin pienimmän, ilman mitään järkevää syytä. Pienpuolueiden tilanne on kaikkein synkin. Eduskunnan ulkopuolelle jäävälle puolueelle annetun äänen arvo on tasan 0. Kymmenien tuhansien suomalaisten kannattamat puolueet jäävät kokonaan ilman avustuksia, ja silti niidenkin äänestäjät joutuvat rahoittamaan valtapuolueiden toimintaa. Puolueellakin on lisätty myöhemmin yksi lisämahdollisuus ilmeisesti huumorimielellä. Jos joku puolue saa 2% valtakunnallisesta äänimääristä ja jää ilman sille kuuluvia edustajapaikkoja, se voi saada 1/12 sille kuuluvasta puoluetuesta. Nykyinen puoluetuki onkin suunniteltu pitämään vanhat puoluekoneistot rasvattuina ja haastajapuolueet pois tieltä. Meille olisi tarjolla esimerkkejä paremmista vaihtoehdoista. Tanskassa on päädytty jo kauan sitten siihen, että edustajapaikat ja rahat jaetaan äänestystuloksen perusteella. Sielläkin käytetään vaalipiirejä, mutta tasauspaikkojen kanssa kansanedustajapaikat jaetaan parlamenttipuolueille äänimäärien mukaan. Tanskassa on kyllä tasauspaikoille 2% äänikynnys, joka vertautuu juoksukilpailuesimerkkiä käyttäen siihen, että palkintopaikkoja ei riitä ihan kaikille. Puoluetuki jaetaan luontevasti suoraan äänimäärien mukaan, ulkopuolelle jäävät vain todella pienet alle 1000 kannattajan puolueet. Tanskassa ei ole ollut Suomen valtapuolueiden kauhistelemia alueellisen edustavuuden ongelmia, vaikka edustajapaikkoja jaetaankin vaalipiirirajojen yli. Eikä sen enempää Suomen puoluelakiesityksen laatijoiden pelkäämää äänestäjien harhauttamista, vaikka pienille puolueille on annettu niille kuuluva osa puolueavustuksista. Tanskassa joko ei ole huomattu järjestelmää säädettäessä, että vallassa olevilla puolueilla olisi ollut mahdollisuus vakiinnuttaa asemansa ilman, että kukaan voi sitä estää, tai sitten on oltu reilusti tasapuolisia oman valta-aseman menettämisen uhalla. Tällä kaikella saattaa olla yhteys siihen tosiasiaan, että äänestysaktiivisuus on Tanskan parlamenttivaaleissa reippaasti meikäläistä suurempaa. Meillä lakeja säätää eduskunta, jota johtaa aina joku näistä vallan väärinkäyttäjistä. Pukit vartioivat Kaalimaata ja päättävät, miten Kaalimaan vartijat valitaan. Tämä pattitilanne ei selviä ennen kuin painetta tulee riittävästi. Valtio-oppineiden valitukset ja toimikuntien mietinnöt eivät enää auta, kun kaikenlaisia suurempia ja pienempiä parannuksia on jo ehdotettu moneen kertaan. Kansalaisaloitteilla taas ei ole tässä asiassa mitään virkaa, kun niitä jätetään pienemmästäkin syystä kokonaan käsittelemättä ilman selityksiä, jos aihe on valtapuolueille vähänkin epämukava. Perustuslaissa sanotaan, että äänioikeus on yleinen ja yhtäläinen, ja tämän yhtäläisyyden pitäisi tarkoittaa sitä, että jokaisella äänellä on sama arvo, mutta nykyisen vaalilain ja puoluelain takia ei ole. Lakien perustuslaillisuutta pitäisi valvoa perustuslakivaliokunnassa, mutta sekin on aina näiden samojen suurten puolueiden hallinnassa. Joten nyt päästään tämän selostuksen pointtiin, eli siihen, että tarvitaan uusi puolue, joka keskittyy vain näihin 2 ongelmaan, jotka pilaavat tämän poliittisen järjestelmän perustan. Puolue, joka ei puutu mihinkään muihin yleispuolueiden näkemyseroihin, vaan ajaa pelkästään näitä korjauksia, joita kaikki oikeudenmukaisen demokratian kannattajat voivat tukea.
Perustetaan 2 asian liike, joka vaatii vaalitulokseen perustuvaa vallan ja rahanjakoa kaikkien puolueiden kesken. Mene täyttämään 2 asian liikkeen kannatusilmoitus puoluerekisteriin osoitteeseen puoluerekisteri.fi.